No tervepä taas. Tekastanpas pientä testiä ja testaillaan tämmönen Eridanous Greek Style Moussaka ja Eridanous Greek Style Tzatziki. Nämähän on, molemmat on Lidlin tuotteita ja tuolta löytyy noita ainesosia sitten, mitä on tässä moussakassa. Tuolla on nuo ravintoarvot. Ja sitten tämä tzatziki on sitten niin kuin siinä nuo ainesosat ja ravintoarvot löytyy tuolta. Minä lämmitän tuon moussakan, niin maistellaanpas, mille se sitten maistuu. Joo, lämmitin tuolla mikrossa nyt tämän annoksen, niin laitan tuota tzatzikia tuohon laitaan. Tämän näköinen annoshan se on näköjään tässä rasiassa. Ja tässähän on perunaa, munakoisoa, jauhelihakastiketta, valakokastiketta. Mitäs tässä nyt olikaan? Juustoa. Ja näin taisi olla. Ja tämähän on semmoinen tuorekurkkua ja valkosipulia sisältävä jogurttikastike, tämä tzatziki. Mutta maistellaanpa tätä moussakaa. Ollut pitkään mielessä itsellä, että kokeilisi tehdä itse moussakaa. Muistaakseni on viimeksi koulussa, olisikohan yläasteella, että olisin syönyt moussakaa. Koulussa joskus oli muistanut. Muistan, että oli moussakaa. Aikuisiällä en muista syöneeni tätä. Tämä on vähän semmoinen niin kuin kreikkalaisten lasagne-tyylinen homma. Mä olisin tietenkin voinut laittaa lautasellekin, mutta syyhän nyt tuosta rasiasta, niin ei tuu tiskiä. Tuon näköistä tavaraa on ainakin tämä. Maistellaanpa. Aika suolaton. Tässä oli tässä 1 gramma. Joo, 1 gramma saassa grammassa on suolaa. No ei tämä nyt huonon makusta ole, mutta on kyllä suolatonta. Tätäpä lisää. Joo, se on niin kuin perunaa tuolla pohjalla ja sitten on jauhelihaa ja munakoisoa pinnalla. Ja tosiaan niin on. On käynyt mielessä, että maistelisinko siis tekisi itse tätä. Mutta nyt ostin tosiaan Lidlistä joku aika sitten. Oliko ne kreikkaviikot, niin ostin. Tämä oli, olikohan tämän hinta 4 euroa. Tämän moussakan. Ja tuo tzatziki taisi olla, oliko joku 2 euroa. En enää muista tarkkaan niitä. Eikä kuittiakaan tallella. Tämä niin kuin, en enää muista tosiaan, että miltä se koulussa se moussaka maistui, että tämä kyllä minun mielestä kaipaa kyllä jotain. Maistellaanpa tuota tzatziki, että minkälaista tämä on. Mä olen joskus syönyt sitä, mitä esimerkiksi City Marketissa myy semmoisessa sinisessä rasiassa tzatzikia, niin semmoista on syönyt. Maistellaanpa tätä. Ja sitten toki noissa kebab-annoksissa on ollut tzatzikia, niin niissä sitten maistellut tai syönyt, niin maistellaanpa tätä. On hyvän makuista. Tuli semmoinen valkosipulisuuskin tuolta. Tulee, mutta
Saisi olla enemmän valkosipulia tässä. Toki sitähän voi itse lisätä. Muistelen, että joskus aikanaan, kun pojan äidin kanssakin kun asuttiin, niin ostettiin tzatzikia, niin lisättiin siihen valkosipulia. Niin kuin valmis tzatziki. Mutta ei tämä nyt huono ole. Viittis vaan kokeilla itse tehdä, niin tulisi varmasti parempaa. Ihan ok. 380 grammaa tuo noin ja 4 euroa mun mielestä oli hinta. En nyt tiedä sitten, että no ei nyt ainakaan kalliimpi. Kalliimpi tarttis olla. Kyllä tämä nyt joskus tietenkin voisi ostaa. Toki tämähän nyt voi sitten itse vaikka maustaa jollakin kastikkeella tai niin kuin maustekastikkeella tai jollain. Ihan syötävä. Toki tuo jauhelihaka ei ole hirveän mausteinen. En toki ole mikään kreikkalaisen ruoan asiantuntija, että onko ne kreikkalaiset ruoat yleensä kuinka mausteisia. Ja tosiaan en muista minkälaista se koulussa oli, mutta sanotaanko nyt näin, että koska tämä tuli ostettua ja halusin maistella ja olen miettinyt, että itse tekisi moussakaan, niin ei se koulussakaan silloin kovin huononmakusta voinut olla. Mutta niin, arvosana tuolle moussakalle laitetaan 2,5/5. Ja tuolle tzatzikille pistetään 3,5/5. Näin, mutta molempia tuotteita voi joskus ostaa. Tätä voi ostaa useammin tätä tzatzikia. Pikkusen tuunaa. Voi laittaa vaikka valkosipulia tai valkosipulin jauhetta lisää siihen. Ja helppohan sitä tzatzikia on itsekin tehdä. Pitäisi melkein joku kerta tehdäkin. Mutta niin, joo. Näetkö syömistä, niin palataanpas asiaan taas, kun aihetta ilmenee. Ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.